Finanssialan keskusliiton Suomi-areenassa järjestämässä keskustelussa ei myrsky tapa ja viemärineeni huku käsitellään rakennetun ympäristömme kestokykyä, kun ilmasto muuttuu. Yksi keskusteluun osallistuvista panelisteista on tieto- ja romaanikirjailija Risto Isomäki. Hänen mukaansa ilmastonmuutos pitäisi ottaa vakavasti eritoten rantakaupunkien rakennesuunnittelussa. Rantakaupunkien pitäisi monissa tapauksissa varautua 3 eri tekijän yhteisvaikutukseen. Tämä pitäisi ensinnäkin varautua tähän merenpinnan hitaaseen nousuun mannerjäätiköiden sulamisen ja veden lämpölaajenemisen takia. Ja sen lisäksi pitäisi varautua siihen, että tämän merenpinnan nousun lisäksi ilmaston lämpenemisen seurauksena voi syntyä paljon aikaisempaa voimakkaampia myrskyjä. Ja jos on voimakkaampia myrskyjä, ne voi tehdä rannikolle korkeampia tuulva-aaltoja ja ne voi myös pudottaa alas ratkaisevasti aikaisempaa isompia sademääriä. Eli rantakaupunkien pitäisi oikeastaan laskea yhteen tämä merenpinnan nousu, tilanne, jossa tulee aikaisempaa voimakkaampi myrsky, joka nostaa aikaisempaa korkeamman tulva-aallon rannikolle, ja sitten tämän tulva-aallon päälle vielä se vesi, joka tulee alas sitä myrskystä sinä aikana, kun se on mantereella ja pudottaa sinne mantereen päälle ennennäkemättömän määrän sadevettä. Isomäen mukaan ei tarvita kovinkaan merkittävää merenpinnan nousua ja myrskyjen voimakkuuden kasvua, kun ylitetään se taso, mihin merenrantakaupungit ovat varautuneet. Isomäellä on ajatus siitä, miten finanssiala voisi kantaa kortensa kekoon kamppailussa ilmastonmuutosta vastaan. Pankit voisi itse asiassa maailmanlaajuisesti näytellä hyvin merkittävää osaa ilmastonmuutoksen torjumisessa. Yksinkertaisesti tekemällä tämmöisiä suurin piirtein asuntolainojen ehtoja vastaavia lainapaketteja muun muassa kotitalouksien ja yritysten aurinkosähköinvestoinneille ja energiaa säästäville investoinneille. Ehkä tulevaisuudessa myös niin, että pankit antais auton hankkimista suunnitteleville ihmisille edullisemmalla korolla lainan, jos ne ostaa sähköauton eikä tavallista autoa. Risto Isomäen ajatuksia ilmastonmuutokseen varautumisesta kuulee laajemmin keskiviikkona 16. heinäkuuta Suomi-areena pihalla kello 14.